sata. Oikein hidas. Oikein hidas. Nyt se meni jo vähän paremmin. 200. Vasen pidä. Toistan. Vasen pidä. Ja heti vasen hidas. Ja oikee täys. 5. Nyppy täys. 150. Oikee helppo, pirun pitkä. Oikee pidä, toistan. Oikee pidä ja heti oikee hidas. Ja vasen täys. 200. Vasen helppo, pirun pitkä. Tää mennään hyvin. Vasen helppo. Ja oikee vasen täys. Toistan. Oikee vasen täys. 5. Vasen K. Ja heti oikee hidas. Vasen K. Ja oikee täys. Vasen K. Toista vasen K, pirun pitkä. Ja heti oikee K. Heti oikee K. 200. Oikee pidä. Ja vasen helppo. Oikee pidä ja vasen helppo. 150. Vasen eri. Vasen eri. 250. Oikee K. Toistan, oikee K. Ja vasen K. Vasen K. 6. Vasen K pitkä. Vasen K pitkä. 5. Oikee eri ja heti vasen eri. Heti vasen eri. Come on. Aika paskassa kunnossa oli tuohon.